Päätä ei näe, mut kroppa kiree. Kerro en, että vähisi mun iästäni 10. Onko varttu? Nyt en oo. Mitä etsit? Seksaa. Tää ei oo mitään. Estoo koko palvelu täynnä. Testoo. Kohde liikkuu. Kohde liikkuu. Mr. Johnson, ota kivas Tetson. Video ei kerro, oot sä vai potto. GRINDR MAYHEM, joka viikonloppu MAYHEM. GRINDR MAYHEM, mennäänkö me teille vai meille? Miehän tunneto, onkohan se liitossa onneto? Kuvakin jo aikamoista pikseliä, en mä tiedä onko toisen kikkeli. Munakoso emoji, sitten pahimmin nama munakoso emoji. Vasta sille, että mä oon sänkysä demoni. Mr. Johnson, onpa kivas Tetson. Video ei kerro, oot sä top vai potto. GRINDR MAYHEM, joka viikonloppu MAYHEM. GRINDR MAYHEM, mennäänkö me teille vai meille? Rakkaus odottaa, kun